Moi kaikki! Joo, mä laitoin pari päivää mun alieneiden kanalle semmosen kuvan, jossa luki, että matkaa semmosia MP-juttuja ja tällaisia, eli esimerkiksi MP minä tai jotain paikkoja tai jotain esineitä tai jotain eläimiä tai jotain tällaisia. Ja jos sä et tiedä mikä on mielipide, eikö siis MP, niin se on mielipide. Siis joo. Mutta joo, niitä oli tullut ihan hirveästi, mutta mä oon ihan kaikkia voinut ottaa ja silleen. Niin mä otin vaan pari ja mä kirjoitin ne lapulle. Tai siis sellaiselle paperille. Samasia. Mutta joo, mennään näihin MP-juttuihin. Mä vastaan tällä videolla sit niihin. Niin. Eli kassu.ig oli kysynyt, että MP minä, eli MP niinku siitä, eli siis mielipide siitä, niin se on kiva, hauska ja komea ja ihana ja jotain tällaista. Sitten tällainen kun Venlava oli kysynyt, että MP minä. Eli mielipide siitä. Ja no se on kiva, hauska, kiltti ja hauska ja kaunis. Ja. Sitten Mira-Tuulia oli kysynyt, että MP minä. No nätti ja vähän ärsyttävä ja ei ehkä nyt muita. Ja sitten se oli kysynyt, että MP koulu. Se on ihan paskaa. MP Nea. No kiva. Nolo hyvällä tavalla. Ja hauska, hassu, vähän ärsyttävä ja sit se on kaunis, ihana, BFF ja joitain. Sitten se vielä, että MP Pyry ja no se on kiva, aina kiva, mut joo. Kiva, hauskaa, ärsyttävää, outo, komea, ihana. Sitten MP-kissat, ne on maailman ihania eläimiä. Sitten Aada Susannaks oli kysynyt, että MP minä. No kiva, hauska ja kaunis. Plus ihana. Tämmönen kuin Vench. Joo, mä vaihan paikkaa, koska mun veli meni tonne, mutta joo. Eli siis tällainen kuin Vench kysyi, että MP mä. No se on kaunis ja kiva. Sitten MP valehtelu. No mä oon joskus vähän niinku pienempänä valehdellut. Mutta mä en tykkää siitä yhtään. Mutta joo, tässä oli nämä MP-kysymykset. Joo. Ja tykäskää mun videoista ja tästäkin. Ja tilatkaa tietysti kanava ja. Niin. Ja menkää myös kattoon kuvauksista Pyryn kanava. Niin. Moikka!